Valmistaudu astumaan tähtitieteen ja avaruustutkimuksen maailmaan, jonka CD-ROM avaruus avaa eteesi. Tähtitieteilijän työpöydältä voit siirtyä suoraan tämän tietojätin ydinosaan ja aloittaa löytöretken. Näe suuri alkuräjähdys. Seuraa avaruussukkulan laukaisua. Kokeile avaruusraketin rakentamista. Ja kutsu näyttöön perusteellista tietoa planeetoista, tähdistä ja galakseista. Nouse työpöydän äärestä tähtikupoliin tutustumaan tähän mukaansa tempaavaan ja ainutlaatuiseen vuorovaikutteiseen virtuaaliobservatorioon. Syötä päivämäärä ja kellon aika mille tahansa paikkakunnalle maan päällä, niin näet omin silmin, miten taivas muuttuu ja tähden, planeetan ja tähdistön tarkka sijainti tulee näkyviin. Voit tutkia avaruutta minä tahansa ajankohtana viimeisten 5000 vuoden aikana ja jopa 5000 vuoden päässä tulevaisuudessa. Runsain mitoin tietoa avautuu ruuturuudulta tutkittavaksesi, vieden sinut yhä syvemmälle eri aihealueisiin ja rikastuttaen koko ajan tietämystäsi omasta maailmankaikkeudestamme. CD-ROM-avaruus on lumoava, vuorovaikutteinen tietopaketti, jonka kiehtovaan maailmaan haluat palata kerta toisensa jälkeen.